vastoon käännettävän ruutuun. Tää on alkaa olla niinku maksimikokoinen. Kyllä, joo. Sulkuus. Kyllä, niin sulkuu. Ja sitten kun pääsee kivolla selällä, niin se ei pääse sieltä. Tai tää pääsee utalla alasuus käyttää tänne vastaksi. Joo. Eli kato, kun se Kimolan silta on vielä kallellaan. Siihen on tää kiitin puoli on vähän parempi. Siinä on parikymmentä senttiä eroa. Okay. Joo, me kerran mentiin tätä, tai viime vuonna sille Pyhäjärvipaatilla, niin vesi oli aika korkealla, niin teki tiukkaa kyllä. Kyllä siinä jäi. Ja tuota, me oltiin viime kesänä siinä Pyhäjärvipaatilla. Sekin kun Kimolan selän se käänsi siinä sitten ja sanoi, että ei mahuta haitta siellä Kimolan silta. Joo, no, kyllä me käytiin siinä samalla sitten. Se sana pitää, että kyllähän meinaa, kun oltiin on se, että se loppuu.